War. Suuri YouTube-kokkisota. Hurraa, hurraa, hurraa. Suuri suomalainen YouTube-kokkisota jatkuu. Kisassa on mukana ainakin seuraavat 5 innokasta tubekokkia: Lars Tube, Rassoja, Naverosport, Rauno Viitanen ja Jonets63. Linkki jokaisen kanavalle löytyy tämän videon kuvauksesta. Käykäähän tilaamassa kanavat jo valmiiksi. Kisassa kaikilla on yhteiset raaka-aineet, jotka tässä toisessa kisassa on valinnut Rassoja. Sianlihaa, riisiä tai ohraa, purjoa, kookosmaitoa tai kermaa, appelsinia sekä mangoa. Kaikkia näitä pitää käyttää kisassa ja sen lisäksi voi käyttää kaikkia kotoa löytyviä ruoka-aineita, paitsi valmiita kastikkeita ja eineksiä. Kaikki kisavideot julkaistaan samanaikaisesti perjantaina 22. toukokuuta 2020 kello 18.00. Tämän jälkeen on kaikilla katsojilla yksi ääni käytettävissä omasta mielestään äänen ansaitsevalle kokille. Äänestyksen yhteydessä on mahdollista jättää yhteystietonsa, niin sillä osallistuu arvontaan, jossa kahdelle arvotaan Kaisun grillimausteen tuotepaketti. Ihan mahtava kisa on siis tulossa, joten nyt viimeistään kannattaa tilata valmiiksi kaikkien kanavat ja tutustua jo olevaan tarjontaan. Lisää informaatiota saat osallistuvien kokkien kanavilta. Pistä nyt heti siis varauskalenteriisi perjantai-illalle. Tätä ei kannata missata missään tapauksessa. Chef War. Suuri YouTube-kokkisota.